Thank you.
lopuksi sanoa omista kommenteista, että iso kunnioitus Anttia kohtaan ja on erittäin otettu, että saatiin olla Antin kotiottelussa, viimeisessä kotiottelussa, niin vastustajan joukkoon ja vastustajan valmentaja. Kiitos. Kiitos Aage. Antti, sano vapaa. Joo, tunnetilat on tietysti aika korkea tällaisen pelin jälkeen ja se mitä tuossa tapahtui pelin jälkeen, niin se on tietysti kohdalleni ihan ainutlaatuista ja hienoa ja kunnioitan sitä tosi suuresti. Kokenut Kautosen Tommi sanoo tällaiset sanat lehdistötilaisuudessa. Se on musta tosi hienoa ja on selvää, että minäkin voisin lähteä monella tavalla HJK:sta pois tämän kauden jälkeen, niin saa lähteä tällä tavalla ja uskoakseni mestaruus on nimenomaan sinettiin vaille, niin tuntuuhan se niin kuin mielettömän hienolta. Et se, mitä koin tuossa kentällä pelin jälkeen, niin se on tietysti tosi mahtavaa. Joo, pelissä tapahtui jotain ja 2-0 voitettiin. En mä muista siitä niin hirveän paljon.